saa joku ero. Ei vittu! Mikä siinä? Mihin se tehtiin? Vitun oksat, saatana! Tää kiristää tätä peiliä. Tää on kyllä ihan hanurissa nää Pildemon peili. Eikö ne pidä? Ei ne pidä kaatumista. No joo. En tiedä mikä vittu, pitäis mennä kyllä valittaa. Ennen kuin tää lähtee irti, niin menet sit samalla kertaa. Häh? Niin. Huonista nähtiin. Mutta ne täyttää lain kirjaa. Näkee sinulle, kun osaa katsoa, että jos joku ajaa perässä, niin näkee valota. Niin pystyy tällä, niin no joo. Okei, kaveri on mukana. Tai juuri niin. On jollain kylmä. Niin. Ei just
siis vittumaisesti osu tuo eturengas siihen kantoon, mä en huomannut sitä siinä ollenkaan. Onko se samaa kantaa kuin minä? En mä, että kyljeltäni heitin siinä. Siinäkö tuota arvottiin siinä rinteessä, että kumpi lähtee? Vielä siellä, niin. Siihen kantoon.